Tervetuloa mun kanavalle. Tällä videolla me valmistetaan dumplingseja, mutta ei ihan millä tahansa reseptillä, vaan riisipaperista. Aloitetaan. Ja tää on siis Twitch-striimi, mutta parhaat palat tietysti tulee tänne YouTuben puolelle. Hyvä. Sulvei lähti vessattamaan pikkukoiraa, niin en kehtaa itsekseni aloitella, mutta voin tietysti juhlan kunniaksi, tipattoman päättymisen vuoksi, voin vetää oikein syvään henkeen! Tällä videolla me tehdään TikTokista tutuksi tulleita dumplingseja. Ei ne kyllä hirveän tuttuja ole, kun en mä ollut sitä nähnyt ennen tätä päivää. No mä katsoin sieltä ekan asian, minkä mä olin tallentanut, joka on silleen ehkä suht koht helppo. Normaalisti nämä niinku paistetaan. Mutta me laitetaan nämä uuniin. Tähän reseptiin se resepti on lueteltu tuonne alas, niin turhaan niinku alkaa erikseen sitä selittää. Meidän täytyy nyt ihan ihka ensimmäiseksi repiä nämä perseenreijät täältä irti. Joo. Laitetaan perseet näihin. Ja hyvät näihin. Sulveilla on ollut tää vetolaatikko rikki niin kuin kuinka kauan? Vuoden! Ja sitten tästä lähti tää lista irti ja minä päätin, että jumaleuta, Sulvei tässä tekee työasioita, että mä korjaan tän. Mulla kesti oikeesti 5 minuuttia ruuvata 2 ruuvia tonne ja vetää tää lista tohon liimalla. Ja Sulveilla siis, että vuoden odottaa. Ja minä toiminnan nainen tulen ja lenkkeen. Siis kun mä olin ihan siinä ajatuksissa, että tää kuuluu ihan niinku remonttireiskan hoitaa, että eihän minä... Meidän pitäisi pulputtaa näistä rämmäleistä sitten liämi. Eli hei, onks näistä otettu jo? Ainakin tuo kakkasuoli on ilmeisesti poistunut keskuudestamme. Tänne tulee nyt kakkasuolet. Ai sinne vihreään. Vihreään kakka. Eikö se kakkasuoli tuu tosta selkänojasta? Joo. Mikä tää on tää suoli täällä mahassa? Niin mikä se on? Se on ihan vaan frendisuoli. Siis tää tuntuu niin ihanalta kuoriin näitä. Tää on niin mukavaa konsistenssiä tää itse repu. Niin siis tämähän on ihan sairaan helppo resepti. Siis ihan superhelppo. Tässä näin vaan kuoritaan ensin katkaravut. Vai onks nää katkaravuja? Sitten niin voihan nää olla langoustines. Hei, nyt ihmiset, kertokaa. Voiko tästä tehdä lientä? En mä kyllä välttämättä tekisi. Koska... Se on kuin hummeririsotto. Mieti, katkarapurisotto. Mutta haiseeks nää edes hyvältä? Mä haluan sit leikellä nää, koska näitten no, leikkelee. No ala menemään. Voit aloittaa. Ihan hirveä ääni lähtee noista. Tää on kyllä... Yäk, toi kuulostaa ihan hirveeltä. Ihan niinku kuvittele, että tossa on korvanlehtiä. Joo. Krunt. Ja siis vähän kyllä myös niin kuin elävä kala voisi olla tässä. Mitäs tykkäätte tästä? Eiks oo cute, mä lyö? On. Tää on oikeesti, tää oli vaan 2,5 euroa. Teamwork is the dream work, homeboy. Eiköhän se ala ole? Eiköhän. Nyt mä klaittelen tän tänne. Klaan? Hei, varmaan lusikalla vois vähän repiä. Mä haluan sekoittaa sitten, paks! Kyllä, sä sait leikellä tota, mä sekoittelen. Mut Tillu, tää leikkely ei ollut yhtään satisfaijaa. Joo, mut mä haluan sekoittaa kaikki öljyt sinne ja tollaset. Trimppi. Nyt kuule maistetaan. Tää on kyllä ihan supervahva chili. Ja nyt seuraavaksi aion integroida nämä chilit tänne katkarapujen sekaan. Ja mikäli nämä eivät ole katkarapuja ja sinua särkee korvista, että koko ajan sanotaan väärin, niin tule ja korjaa. Länttäänkö kaikki vai länttäänkö puu? No oli kyllä super tulisia. Mutta tätä tavaraa on tosi paljon se tässä. Se menee vielä sinne uuniin, jossa se vähän leutoontuu. Se vähän leutoontuu siinä. Otetaan inkivääri. Haluaisitko sinä, Arvon Lady Manu, puhdistaa tuon? Mä en haluaisi kyllä yhtään. Mä oon puhdistanut koko keittiön ja kaikkee. Mä en halua tätä. No sit mä putsaan nää lattialle. Jos sä sen teet, niin koira kuolee. Ei koira kuole inkivääriin. Kuolee. Koira ei kuole inkivääriin. Koira kuolee inkivääriin, googlat kantui. Haluatko, että mä laittaa ne tähän katkarapujen sekaan, niin tulee vielä parempaa mieltä. Jos on rahaton kaunokai, niin pistää sedän tilaa. No mutta kun ei ole setiä. Meillä on a big lack of setämies tässä näin. Meillä on ammuttava aukko setämiehissä. Siis kyllä mä setämiehen ottaisin. Kyllä mäkin ottaisin setämiehen ihan heti.
Mä haluan sellaiseen provider-suhteeseen. Haluaisitko sä provider-suhteeseen? Mä haluaisin sellaisen... Mä haluaisin vaan suhteeseen. Kunhan vaan joku mies olis. Ja kuka tahansa. Ei. Ei nyt vain eskaan. Ei nyt ihan ketä tahansa. Ei tarvi ihan joka päivä, joka minuutti lähettää mulle viestiä, jos katsot tätä. Niin, pulssi vaan. Ja mielellään myös se alapulssi. Mutta sen pulssin voi myös lentää semmosella. Niin, nyt mä en enää pilkon noita. Oi, kato, siellä oli muuten ihan sikaisoja välissä. Mitäs tämän jälkeen? Tämän jälkeen sinä saat oman tehtävän... Oho, snipuja. Ei, kun sä otat sen ärsyttävämmän. Sä otat valkosipulin. No okei, mä voin ottaa tämän valkosipulin. Nämähän ei ole sit ihan niinku tuoreimmasta päästä nämä. Suu, nää on ihan pehmeit. No, ostettu 2 viikkoa sitten. Joo, no kyllä yrtti 2 viikossa pilalle menee. Juuri, mä oon käyttänyt vuoden vanhojakin valkosipuleita. No, okei, annetaan chatin päättää nyt sitten, että onks tää tuore vai onks tää kenties vanhentunut tämä? Ota joku, joka ei ole ihan siinä ulkopuolesta, että sieltä sisäpuoleltakin voi ottaa. Näyttääks hyvältä? Sinne vaan. Joo, eli otetaan tämmönen mahdollisimman tuoreen näköinen. Tuoretta ja hyvää. No niin, nyt tulee pikku mainos tähän väliin. Että jos ette ole ikinä koittanut tuota CBD:tä, niin naturekan.fi-sivustolta saatte CBD:tä ja muita ihania asioita, kuten esimerkiksi sienikomplekseja. Jos tykkää vetää sieniä, siellä myydään sienikompleksitabletteja. Mä vedän niitä aina joka aamu ja siksi mä oon tosi smart. Menkää sinne naturekan.fi, koodi Irene20. Helvetin hyvää, helvetin hyvää. Täysin laillista kannabidiolia. Joo, ja siis ne sienet, siellä on chagaa, lion's mania, reishiä. Ai että. Oliko sit siellä se tremolorello, mä en muista, mikä se tremolorello, se on se kauneuden sieni, joka on tosi, tekee kauneudelle hyvää. Cordyceps tekee tosi hyvää staminalle, urheilijat käyttää cordycepsia paljon. 6 sienen sienikompleksi. Kattokaa se, naturekan.fi. Koodi Irene20. Saa siitä semmoisen miniatyyri pikkuprovikan, että kannattaa tilaa paljolla kerralla sitten. Joo, tilatkaa vaikka 400, niin saa edes jotain. Saa edes joku pari senttiä siitä. Mutta tälleen voi support your local. Siis tämähän menee kyllä loistavasti, pakko miettiä. Tämä menee aika täydellisesti. Seuraavaksi otamme ruohosipulin. Pestäänkö ruohosipuli vai eikö pestä? I don't know, man. No. Saatani hyvää ruohosipulia. Alkaa ottaa eteen. Oi jumaleuta. Me ei oikeasti voida sekoittaa tuota. Veitsiote on aika hepponen kuulemma. Ei, mutta en ole veitsiote hepponen, mutta tätä nyt ei valitettavasti voi sekoitella tässä. Antaa se olla tonne. Taputella vaan. Se tiiviimmäksi paketissa. No niin, eli tältä tämä näyttää. Olemme saaneet tämmöisen yhden kiinteän dumpslingsin tänne. Sitten vaan lusikoimaan. Sitten lusikoidaan ja suolaa voidaan laittaa jälkikäteen sitten. Lusikalla. Seuraavaksi. Oho, oho, aika Ota. Trikki. Harmi, toi, kyllä toi välittyy varmaan kameralle. Kunnon trikki. Tähän voi oikeasti syödä tälleen nyt. Paitsi että se on raakaa muuten kyllä. Nyt laitetaan ihan saatarasti. Sä saat ottaa tun. Pitäisikö tähän laittaa tälle, niin näkee kuinka paljon tänne tulee. Joo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nyt siinä on 2 T-lusikallista. No ei ollut. Ei tässä ole kuin 1. Olihan tässä nyt T-lusikallisia. I want them salty. Kuinka monta? Älä nyt enempää laittaa. Sitten... Älä ikinä heitä näitä pois, jos näitä jää yli. Because we need. Onko tässä joku 2 TL vai mitä tässä on? Siinä taitaa lukea se jotain 15 ml tai jotain. 15 ml on 1 ruokalusikallinen. Ja tuohon vaadittiin 1. Ja tätä oli varmaan about. Klimp. Tuon verran.
Ja tätä hyvää on ton verran. Clip. Clean, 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 oikeasti. Joo, mä oon käynyt kampaajalla. Kampaamo Mary Lou Kalliossa, Helsingissä. Suosittelen. Pikku ASMR. Siis toi tuoksuu niin superhyvältä, että huhhuu. Mä toivoisin, että te pääsisitte haistelemaan tätä. Mutta tältä tää nyt näyttää. No niin, seuraavaksi. Pitää varmaan klimppailla näitä. Pitäisikö putsaa tätä pöytää nyt tähän välikäteen? Olisikin helpompi olla. Välisiivous. Noin, aha. No niin, eli okei. Okay, no, se on piece of helppo. Pitäisi ottaa vielä tuolta veitsi. Äkki. Laita sen vesi sinne, niin sä voit aina hoitaa sen vedistelyn. Nyt tää pitää halkasta. Tälleen. Näin, näkeeks kaikki? Halkesko tää? Ja sit sä aika vähän vetistit tätä. Tää pelkää... siis aika paljon kyllä vetistit, ai. Pakko myöntiä. Tää ei vieläkään plötskähtänyt, vaan onks tää... Vitsi, mä oon niin paska. Mä en kyllä kattonut sitä loppuosaa. Näin. Nyt tää on halkastu näin. Niinku mun sydän. Sitten lusikallinen. Tätä mä lyytä tänne. Tääks tälleen, että näin. Noniin. No nyt tää meni on ihan klimppi. Okei, mitä tää tehtiin? Noin kulmat. Taittuu noin, wow. Okei, nyt mä älysin. Katoppa tätä. Tää meni on ihan pilalle. Eihän mennyt. Kattokaa, kun taittelee. Mä olen tän niin paljon. Tää oli ihanaa. Kattokaa, miten hieno. Tyyppömälyy. Pitäisköhän mun tuplatsekkaa vielä, että tuliko mitään öljyä tai jotain. Tuplatsekkaa. Noin kortsukäärylöitä. Il pleur d'amon cœur. Drizzle a baking sheet with 2 teaspoons of avocado oil and add the dumplings. Roll each dumpling in oil on both sides as you place them on the baking sheet. Kyllä kannatti lukea se resepti. Kun mä en voi täällä näyttää, kun kamera on kiinni tuossa läppärissä, niin leivin paperille vaan laittaa avokadoöljyä. Ja sitten kun se dumppelinki tulee siitä, niin sitten se pyöräytetään siinä näin. Ja näin. Hei, tässä tuli nyt 2. Voi ihan chikilii. Nyt on nopea. Nyt on kuule kiire. Nyt on kiire. Mä lyyn. Äkki. 2 lusikkaa. Näistä voi tehdä sit suhteellisen pieniä, että niinku on monta maisteltavaa. Niin, voi tehdä kans. No, onko tolle? Tästä tuli tämmönen diamond. Tää näyttää ihan joltain niinku lisäpisteeltä jossain pelissä. Ota kyl. Kyllä on rankkaa tää elämä. Mun mielestä tää on ehkä yksi niinku mukavimmista ruoanlaitoista, kun tässä just ei ole sitä stressiä. Niinku siinä lasagne, se on stressaava ruokapakko myyntiä. Siis mä sanon sitten, mä haluan nyt tehdä vain lyhyen public service announcementin. Niin mä sanon tahalteen sit englanninkielisiä sanoja väärin. Public service announcement. Se on mun... iloinen pet peeve, sano asioita. Ja tiedättekö te, mikä on mun mielestä todella wholesome? Ton vilkun käyttäminen. Silleen laittaa autossa vilkun silleen, mä ajattelin näin, että kaikki ihmiset on vaan silleen, dippi, no mä menen nyt vaikka tohon suuntaan. Joo, mä luiskahdan tästä. Mä vaan menen tänne päin. Upeeta. Kerrassaan upeeta. Siis noi näyttää ihan superjeesiltä. Sitten vielä kurkitaan tota reseptiä. Tarvikohan sitä kurkkia enää tämän jälkeen? Pitää, kun meiltä puuttuu soossi. Niin, se kalahomma. 13-15 min. Noniin, hei. Hey Google, set an alarm for 11 minutes. For the sauce, 1 small clove garlic. No, sitä ei taida olla. Oha. Heitit sen roskiin ne kaikki. No kun ne oli homeessa, tajuuksä. Dude, mä lyy, eihän en ollut. No oli. Ne oli kaikki ihan semmoista pehmeätä mushy-mushyä. Tässä itse asiassa on jäljellä vielä. Ihan täysin freshia on tämä.
Otatko nää sen porkkanan ja pistät sen. Onko sun vielä se äitin antama hyvä semmonen? Mitä me porkkanalla tehdään? Se tulee tähän kastikkeeseen. Cocoon. 2 teaspoon carrot minced. Varmaan raastettua. Joo, minced on kyllä niinku todella pieneksi. Joo, tuohan se nyt kivempaa, että se on raastettua se porkkana. Tulee pitkiä sellaisia hommia. Niin, mutta onhan siinä enemmän sitten, että se imasee sen soosi itteensä, kuin että se on sellaisia pientä kuutioa. Nyt ei puhuta mitään tärkeitä juttuja sitten, kun on tää raastirauta tässä. Eli mun PIN-koodi on... Ihmeellistä, että johonkin saussiin tulee porkkana. No mietin vaikka raitakastiketta, eikö siinkin oo jotain kurkkumelyytä? Että ei tää oo ennennäkemätöntä. Ei oo. One lime juiced ja 1 teaspoon of fish sauce. Kato, tää tällätiin. Mulla on idea. Tällätiin. Just toi. Ja sitten tekee, katso, tällätiin. Ei, se sun pitää oikeesti puristaa ne. Dude, mä olen kuullut limekana sua. Ootko? Mä käytän limeä ihan superparion kokkaamisessa, koska mä teen mostly nuudeleita. Ja sitten otetaan tästä vielä tätä. Oliko se teaspoon vai tablespoon? Wow, onpa omituinen tää avausmekanismi tässä. Kato. Siinä varmaan lukee, että how to open. Figure it out, bitch. Jos me tehdään joku soosi, niin siinä pitää olla vähän hankalampi korkki. Haistat sä? Se on tuon lime. Ei, kun tuolta. Haistatko tuota? En vielä. Kuuluuko tää niinku vetää... Veitsellä. Tolle se varmaan kuuluu tää. Kela, jos sä oot autiolla saarella ja sulla ei oo veitsää. Oliko se nuolista? Laita ihan... Stop. Tosi hyvää. I'll fucking love this shit. Mä veikkaan, että tätä... Porkkana on hitusilla liikaa. Doesn't look appetizing. Kyllä tätä pitäisi blandata huheijaa jollain. Onko tää liikaa? Siis se on ihan okei. Mutta siis kun mietin valkosipulia, limeä ja fish sauce. Ne ei ole mitenkään silleen mellow makuja. Tässä pitäisi olla chiliä. Ja sitten tässä pitäisi olla joku makeus kans jostain. Zahar. Azugar. Sokker. Niin tuliks tähän seesamiöljyä kans? Blindetäänkö? Pitäisikö laittaa siitä ketchup-manuksia? Mä maistan sitä ainakin. Mä en tiedä, miten tuo ketchup-manis tulee tähän sopia. Ei varmaan mitenkään. Ketchup-manis on vähän niinku soijaa ja siirappia sekasi. Kyllä toi tonne menee. Ihan mitä? Snadisti vielä ehkä. Mut me piti broilaa tän jälkeen, niinku noilla vastuksilla. Seuraavaksi maistellaan dumplingia. Pitäisikö maistaa? Otetaanko se koko platteri tähän? Mä en ihan ottaa sitä tulikuumaa pieltä. Ei, kun tää ei ole tulikuumaa, mä pidän keittää sitä. Sulla on vaan kuulettu sepän näpit. Testataan tämä meidän OG-soosilla itse tehdyllä tällaisella. Laitetaan tuli tuohon. Me ei tule driblauksia. Melkoisen inkivääristä ja suolasta ja chilistä. On kyllä ihan siis todella mausteista. Tässä on ihan liikaa inkivääriä. Ja ihan liikaa suolaa. On kyllä ihan super suolasta. Tämä on hyvä tämmönen bar snack. Vittu kun nämä piti mennä suolaamaan nämä perusteellisesti. Mua harmittaa, että näin hyvät raaka-aineet menet ihan persille. Mutta ei siinä. Niin kyllä me voidaan hulahulitella näitä vedessä. Ei. Mitä ei? Mua harmittaa tämä suolaisuus todella paljon. Siis mä oon sitä mieltä, että hulahuljutellaan näitä. Siis mitä sä meinat hulahuljut, kun se täyte itsessään tuolla sisällä on se suolainen osuus. Niin. Niin siis mitä, että mä avataan nää, pestään nää ja mitä? Aletaan pyykkäämään. Huomenna mä voin kuvata sellaisen videon, että miten poistat turvotuksen naamasta videon näiden jälkeen. Helposti. Heti kun heräät, niin juo 5 litraa vettä. 5 litraa? Mm. Oh, tää oli ihan super. Tätä ei pysty syömään. Onko se suolainen vai minkälainen? Suolainen. Ei ehkä ihan 5 litraa. Niin. Toinen. Laita vettä hanuriin. Oikeesti se mun suolihuhtelu oli mind-blowing experience. Siis luuletko, että mulle olisi mind-blowing? En. Eli ensi kerralla
kun teette näitä, seuratkaa sitä reseptiä. Älkää innovoiko ainakaan suolan ja inkiväärin kanssa. Siis ne nyt meni vähän niin kuin... Ei tää inkivääri ees tässä häiritse. Se on vaan se suola. Mut kun, ei voi tietää. Muuten tää resepti on niinku ihan 5/5. Eikö ookki? Oh. Kyllä siis tästä ei kyllä siis... No mutta hei. Suoli kyllä kiittää. Suoli kiittää ja elämistö kiittää. Huh, nyt tää on tullut ihan chiliäkin seassa. Mä en oo saanut ainuttakaan chiliä. Chili. I can't anymore. Tää on kyllä hyvin exhausting food. Mut mä en halua, koska siis mä haluan syödä näitä siksi, koska I know there's so much potential. Siis miten sä yrität pestä sen? Ihan vedellä. Siis tämän päällysen tästä. No kyllähän se nyt varmaan vähän jotenkin tonne turpautuu. No ei! Se on sama kuin, että sä yrittäisit pestä lihapiirakan ja saada sieltä sen lihan ulos. Terma, you got to believe. Well, okay. Believe in something. Okay. Voitko selostaa, mitä siellä tapahtuu? Täällä laitan vettä dumplingin päälle. This makes no sense. But it makes sense. Siis sä ihan oikeesti peset siellä nyt sitä dumplingia? No siis pakkohan sitä nyt oli kokeilla. Entä jos tää olisit ihan super jees? Snuikku makes sense. Sitähän mä en sanonut. Miten sä kuvittelet, jos se katkarapu on ilmassa se suola itteensä? Tillu, nyt turpa kiinni. No, on... final countdown, kerras nyt. Tässä on prookkiset testailut tulilla. Et syö mun dumplingia. Siis ihan for reals tää ei no, ole yhtä suolainen. Kyllä, nyt annat mun maistaa mutta sitten. Mutta kun me ei ole jäljellä enää näitä pahoja. Hyviä. It's good, man. Soldier boy told you. Pakko miente. Se oli varsin suolainen ruoka se. Kiitos, että katsoit tämän videon. Pitäisikö munkin sanoa jotain? Sano sinä. Sehän oli varsin maukasta. Kokeile sitäkin ihmeessä. Älä laita suolaa teo ihan noin paljon. Pidättäydy siinä reseptissä, niin kaikki niin, menee pidättäydy reseptissä, joka on tässä alhaalla. Ja pidä huoli myös läheisistä. Läheisistä. Kiitos ja moi moi! I want them salty.